Tässähän sitä olisi työmaata. Tämän kanssa pitäisi taistella. Tuo on aika jytäkkä. Tuo on tuo iso halkaisukirves tuossa. Löysin tuohon pystyyn. Mulla on vähän semmonen strategia tuossa. Mä sitä vähän viimeksi tuossa sahailinkin. Pieniä pätkiä, mutta olisi kyllä hyvä, jos sitä saisi, tiedättekö, veettyä semmoista tuommoista kiekkoa, että siitä saisi niin kuin kirveellä pilkkoa sitten niin kuin tavallaan klapia, mutta mä jotenkin kokeilin lyödä äsken kirvestä tuohon, niin se oikein ponkkaa tuosta ylös, että se ei taho upota tuohon, mistä on halakaistu. Mutta tää olisi tarkoitus saada ihan tasaiseksi, että pystyy nurmikkoleikkurilla leikkaamaan tästä niin kuin tuon kannokin kohdalta. Mutta ennen kuin lähdetään hommiin, niin aina tulee sanomista ja ihan asiasta tulee, kun ei ole oikeanlaisia varusteita käytössä. Niin menin sitten puottelemaan lunta talvella katolle taikka ihan mitä vaan, että tää sahuu homma etenkin, niin se on ihan asiallista kritiikkiä. Niin huomasin tuossa torissa, ihan tuossa puolentoista kilometrin päässä, niin oli myynnissä housut. Niin kattokaapas minkälaiset housut siinä oli kaupan. Ja mähän kävin sitten niitä kokeilemassa, kun oli kokoa 50 ja mä katsoin tuolta taulukosta, että ne on L-kokko, että ne pitäisi mulle käydä ja sopia ja menin sitten ostelemaan niitä ja eikös nämä aika hyvin näytä niin meikäläiselle istuvan, miltä näyttää noin niin kuin ylipäätään. Tää vähän terottaa tätä terää, vaikka kyllä se ihan hyvin tuossa purii viimeksi. Mulla nyt ei mitään ammattitason vehkeitä, mutta tämmönen pahkon moottori saa viila on. Ja mä nyt lähden tästä vaan niinku tällä tavalla vähän tuossa vanhassa kulmassa. Mä oon muistaakseni tähän vaihtanut tän ketjun tuossa, kun viimeksi jostain sahailin, niin otetaan siihen vaan vähän tuommoista niinku jälkeen. Olisiko tää ollut Oregonin ketju, eikö ne niitä yleensä olekin? Muistan silloin kun uutena tän laitoin tohon, niin sehän puri ilmaa saakerasti, että onkohan mä terottanut tätä vielä kertaakaan. Hyvin on kaikki purupiikit ja kaikki niin ihan uuden veroiset. Tää on mulla niin vähäistä tää sahan käyttö. Saa kommentoida, että meneekö tää niinku ihan keturalleen tää terotushomma tässä. Sain velipojalta lainaa tämmösen Huskun kypärän, niin tää on kyllä ihan hyvä, ei lennä nuo purut hitsuumaskin päässä, kun sahailee, niin se menee huuruun siitä se muovi, mikä siinä on. Ja sitten sama, mistä nämä housut tuli, niin sieltä tämmöiset hanskat, nämä on käytetyt kyllä, mutta niin kuin lämpö, jotkut tämmöiset, sanokaapas työ, että onko nämä oikein metsurihanskat, tämmöiset joka poika, suomalaiset, missä on tämmönen irrotettava sisäjuttu täällä. Vähän nää tuntuu semmoiselta ehkä isolta, että olisiko ollut joku oikein metsuri luokan ukko sitten, mikä näitä on käyttänyt, mutta toki nämä housut ei viittaa siihen, että se on ollut mikään semmonen ihan hirveä, tiedättekö. Tuollahan lähti joku muukin sahaava, että se on näköjään rendilaji tää moottorisahaus. Mitä on videotakin kahtonut, niin niin. Mutta joo, mä tankkasin tämän justiinsa tän sahan ja pistin öljyä sinne, universaalin teräketjuöljyä, että nehän vetelee jotenkin tälleen niitä käyntiin tästä kollegat tuolla, mutta mä en tiedä, mä taidan vetää vaan kokeilla tästä, niin pistetään se lämpiämään, jos se lähtee, ei tiedä lähteekö. Sen verran pienellä on tyhjäkäynti, että vaikka se alakuun tolleen pyöri, niin
sitten siitä tulleen oikein on tiukkuus ja kaikki. Mä ajattelin, että lähdetään tuota pienempää tuota oikealta reunalta ekaksi vähän ottamaan. Niin. No niin, semmoista erävoittoa välillä tuossa. Ja helkatin painavia on nuo tommoset, vaikka ne on tosi pieniä, niin. Mutta nyt se pitäisi sitten vaan tästä lähteä menemään tätä myöten tekee tommonen. Tää olisi saanut olla vielä syvempi tämä. Mutta tää pitäisi nyt saada tästä ja sitten lohkoon vaikka paloiksi, että sitä rupeaa saamaan siitä. Ei siinä oikein auta muu. Tossa on niin lyhyt tuo laippa tuossa sahassa, että mä luulen, että sillä ei yltä kiertämään tätä kerrallaan kokonaan. Tää ei yltä tää laippa, vaikka tosta niinku ottais niin kun tohon puoliväliin. Mutta kun mitä alemmaksi tänne mennään, niin eihän se yleitä. Mun täytyy sillä viipaloja vaan tästä paloja poikkeen. Mutta tietysti mahdollisimman korkeita, että sais vaikka niistä klapuja. Joo, tää on kyllä jännä, kun tää on näin lyhyt tää terä, niin tää on mentävä ihan tälleen viipalle kerrallaan, että sä pääset niinku, ei tällä yletä kato ottaa muuten täältä. Mutta nyt ketju ihan löysä. Se täytyy kirrata.
Jos niiden vähän. No nyt on hyvä taas. Jukolauta. Tosi omituinen onkalo tuolla. Tuo ei ole nähnyt päivänvaloa tuo onkalo tuolla, niin tiedättekö varmaan, niin ainakaan 50 vuoteen, jos ei ylitäkin. Katokkaapas. Ei sinne näe mitään, mutta siellä on ihan tommonen niinku reikä. Saakura, kun tuolta kohta joku karvakuono kuule kurkista se. Olisi aika erikoinen juttu. Eikö ole aika kiva juttu, että siellä on tommonen ihan reikä? Häh? Joo, katsotaan kuinka paljon mä saan tosta aikaiseksi vielä. Tuo lupas tuo naapurin mies niin, että se haluaisi tosta keskeltä semmosen neliskanttisen muotoisen palikan, että kun se harrastelee tuommoista niin kun tekee kaikkia puuveistoksia ja semmosia, niin että siitä saisi niin kun jotain tehtyä, mä en tiedä, mutta mä yritän mennä tuossa vaan sillä vähän kerrassaan niin jää sit sille hänelle siihen keskelle semmonen palikka. On tää kyllä melkoinen järkäle, en kyllä muuta sano, että kato kun nää menee nää reunukset täällä. Niin kuin näette. Täällä näin. Tää on ihan helkatin iso. Pitäisi olla semmonen moottorisaha, missä on metrinen laippa. Mutta ehkä se on parempi, että mulla ei semmoista mammuttisahaa olekaan. Joo. No tästä jää hyvin sille isännälle tämmönen palikka, kun veistelee tuolta vielä reunolta vähän pois. En tiedä, tää voi olla tekemätön paikka kirveellä tämmöstä niinku halkoa polttopuuksikaan. On mulla kiiloja tossa jo lekaa. Että.
Oho. Joo, tässä rupeaa hämärä pikkuhiljaa tulemaan, kun ei oo kun tää 3 rupeaa olemaan kello. Mutta tää kyllä pitää noista hanskoista sanoa, mitkä oli nuo rupelopintaiset hanskat, mitä siinä alussa näytin, laitoin ne tuohon takamuksen alle nyt, niin ei yhtään värise eikä tärise kädet. Että aikaisemmin kun semmoisella perusnahkahanskoilla jollakin on niinku sahannut, niin aina on tullut semmonen, että kädet sillä tärisee ja värisee niin puoli tuntia ton sahamisen jälkeen, niin nää kyllä on kyllä tosi hyvät nämä, kun näissä on tää karva täällä vielä sisällä. Niin se jotenkin vaimentaa tuota värinää. Vaikka onhan tuossa kahvassa jouset, mutta aina ne on silti väristys, sama kuin rimmerillä ajaa. Niin. Mutta ei mitään, kyllä se kanto sitä lähtee, mutta päätellään video tähän ja kiitoksia kahtomisesta ja varmaan jollain tulevilla videoilla se selviää, että lähtikö se kanto siitä vai ei. Pistähän kanavaa tilluuseen ja yläpeukkua tai alapeukkua. No niin, hei.